Nyt on henkilökohtaisen tilinpäätöksen aika vuodelta 2024. OP-mobiilissa on tämmöinen oma talousosio, josta pystyy seurata omaa rahan käyttöä. Siellä ostokset menee tiettyihin kategorioihin ja eri kategorioita valitsemalla pystyt seuraamaan omaa kulutustasi hyvinkin tarkasti OP-mobiilista. Kiinnitä huomiota esimerkiksi näihin, eli kuinka paljon sulla menee rahaa asumiseen, vaatteisiin, sähköön, veteen. Ja löytyykö sieltä joku tietty kategoria, mihin menee yllättävänkin paljon rahaa ja mihin taas ei mene paljon ollenkaan. Toiseksi voit kiinnittää huomiota, kuinka paljon sinulla menee rahaa esimerkiksi ravintoloihin, lounaisiin tai kahviloihin. Esimerkiksi ottamalla omat evät töihin tulee paljon säästöä. Kolmanneksi kiinnitä huomiota suoratoistopalveluihin. Onko sinulla vaikka monta suoratoistopalvelua sarjoihin liittyen tai esimerkiksi podcasteihin? Karsi niitä, joita et käytä. Neljänneksi, paljonko sinulla menee ruokakauppoihin rahaa? Käytä hyödyksi näitä erilaisia ruokakauppojen sovelluksia ja seuraa niillä ostoksiasi. Sieltä voi löytää yllättäväkin menoja. Viidenneksi, säästäminen. Tämä on tärkeä. Eli oma talousosiosta pystyt seuraamaan, miten olet säästänyt viime vuonna. Ja voit sen avulla pohtia, voisitko säästää vaikka tänä vuonna enemmän. Ota nyt OP-mobiilin oma talousosio aktiivisen käyttöön. Siellä voit seurata omaa kulutustasi vuositasolla tai kuukausitasolla.